vaan moi ja tänään mulla on tässä kaveri mun videolla ja me tehdään siis vaihtopetsi-video ja niin tästä saattaa tulla ehkä vähän semmonen sekava tai semmonen, koska mulla on aina kaverin kanssa. Mä pääsin ekaa kertaa videoon. Niin, YouTube-videon ekaa kertaa. Niin. Ja no, me ollaan siis, mä oon siis tän mun kaverin petsillä, eli tämmöisellä mäyräkoiralla. Ja tää on mun oma petsi siis. Niin, tää on oma petsi. Seisari, niin. Eli aloitetaan vaihtopetsivideot ja aloitetaan mun vaihtopetsistä, eli mitä sä vaihdat. Mut voitaisko me näyttää vuorotelle vaan toistemme vaihtopetsejä? Okei, mä näytän ekaa, koska mä oon teillä vieraana, okei? Niin. Eli näytetään yksi eka. Eli eka on tämmönen porsas. Mennään pois tästä taustalta. Tämmönen porsas. Tää on siis ton mun kaverin. Niin minun. Me ollaan samalla luokalla. Niin tämmönen, ja mä oon muokannut tätä glitterillä, että mä laitan glitteriä ja nyt mä näytän sit sun. Hei, laitetaan tää taustalle, ottaa. Ja laitetaan kaikki. Okei, sit mä vaihan sulle. Näytä vaikka vaan joku petsi. Sit sun petseistä, mitä sä vaihdat. Eikö näytetä vaan? Ja me näyttää ihan sumamutikassa toistemme petsejä, siis vaihtopetsejä. Tai jos vaan näytettäis silleen vaan tälleen sekaisin. Tai no. Mikä oli toi possu kuitenkin? Joo, eli vaihdatko sä siis tän peurapetsin? Voihan. Okei, no peurapetsi ja mä haluan valita itse. Joo. Mä haluan tän possun. Joo, se on sun eka possu ja mä haluun tän petsin vaihtaa. Ja sit sä otat, tässä on tämmönen orange, kun mä pyyhin siltä silmästä. Kun mä koitin korjata tätä silmää, kun tää silmä oli ihan vaalea, semmonen harmaa, niin sit mä koitin ja pyyhkäsin, kun sitä meni tähän koko silmään, niin sit tuli tämmönen jälki, ja sit on tämmönen, mut tää ei taas pysy pystyssä. No mä haluaisin oikeastaan tämän sammakon, tämmösen. Joo. Hienon sammakon. Mutta mä oon sitä muokannut, anteeksi. Ei se haittaa, koska se ottaa. Joo, tää oli siis, kattokaa, mä sain tänne kissan ja täällä on magneettikulma. Sitten mä vaihan vielä tämmösen peurapetsin. Eiku, en mä tota vaiha. Eli siinä oli kaikki vaihtopetsit, mitä mä vaihan sunkaan. Vaihdettiinko me tääkin peura? Joo, että me vaihdettiin se possuun. Mut niin, eli näytetään vielä kaikki, eli mennään siis toiselle puolelle tähän, että mikä me vaihdettiin ja sä menet tänne ja hei, miksi mua ei näy tuossa kamerassa? Nämä mun vaihtopetsit pitää näkyä. Tämmöset. Ja mä sain tommoset, toi sai tommoset. Paitsi ei se mäykkää saanut, koska mä... Eikä tuu saanut tässä vakeessa, koska mä sain nää ja tuu sai nuo. Tää on todellakin mun oma seisari. Niin, ja tääkin on tuon mun kamuun. Niin. Mut kyllä sä saat sanoa mun nimen nyt YouTubessa. Ihan sama. Mun nimi on siis Milla. Niin, mut tän petsin nimi, tän seisarin on Elisa. Ja mä oon taas Sofia. Ja mun oikea nimi on siis tässä Elisa. Siis niin. Milla. Niin, mun ihmisnimeni. Joo, mutta niin, eli nyt me näytetään vielä sun kaikki petsopit. Mitkä sä otit mukaan, kaikki 9 sieltä, kun sä tulit suoraan koulun jälkeen meille. Mut niin, eli sä otti nää petsit ja sit mehän vaihdettiin nää. Kaksi, jotka mä otin. Sitten otti tämmösen pupun ja mulla on tämmönen sinisenä vaan. Sitten mä otin tämmösen koiran, taas spesiaali. Mä otin tämmösen nallen. Au! Ja mullakin on tämmönen nalle tai panda. Pandoja. Sitten, no hei, toi ei oo mun. Pois siitä. Sitten mulla on tämmönen villakoira. Joka on ei siis... toi on villakoira, kun toi on vinttikoira. Ja siis mä voin näyttää, mitkä kaksi on poikkaiset. Siis niin.
Noin. Ja sitten vielä yksi juttu, minkä mä otin myös tämmösen. Minkä mä Laaman. meinasin ehkä vaihtaa. Tää on laama vissiin. Joo, tää on laama. Laama. Ja mut... Ja tällä on. Näytetään, että onko magneetteja. Tällä ei oo. Täällä on tämmönen joku kuula sisällä, mutta tää on aito. Koska, no niin, onks tää aito? On. Tää on aito ja niin sit tällä on LPS-merkki tuolla. Otta. Pidätkö sä tätä silleen, että mene siihen? Tässä on LPS-merkki. Ja se näkyy nyt. Sitten sillä on reikä vissiin ehkä. On. Joo, reikä on. Ja mä saatan korjata mustalla tussilla tää silmää silleen paremmaksi. Niin. Nyt mä näytän vielä näitä muita petsejä, että onks näillä mun omilla, ikiomilla petseillä, näillä mitä me vaihdetaan. Tai no oikeastaan mä näytän näiltä. No tuija nyt näihin. Näiltäkin mä näytän nyt, onks näillä magneettia. Okei, eli ja sitten, no tällä on magneetti täällä. Magneetti. Katsotaan, onko täällä LPS-merkki. Ei. Ei oo LPS-merkkiä. Onko täällä LPS-merkki? Ei. Sitten on reikä. Kyllä se näkyy nyt. Sitten Ja mäkin voin näyttää joitakin sun. Tällä ei oo LPS-merkkiä, mä ja tiedän. tällä on reikä. Sitten tällä, hei, mä näytän ekaa. Sitten mulla on tämä seisari. Tällä ei oo LPS-merkki, mutta on reikä. Joo, ja sit on tämmönen pupu, millä ei ole LPS-merkkiä, mutta on reikä. Tämmönen mäyräkoira, jolla on reikä, mutta ei LPS. Ja täällä on jotakin likaa täällä. Niin. Ja sit täällä on tuossa LPS-merkki. Sekin on spesiaali. Mm. Mulla on 2 spesiaalia. Sitten on tämmönen. Täällä on reikä. Mä haluan näyttää tän koiran. Sitten on tää koira. Ja mun jalka näkyy äsken. Tää on spesiaalikoira. Tällä on tossa LPS-merkki ja reikä. Sitten sä näytät ton vikaan. Sitten on Sillä tämmönen ei oo vinttikoira ja tällä on LPS-merkki. Eiku siis on täällä LPS-merkki ja reikä. Joo, mä sanoin vahingossa väärin. Mutta niin, ja mä oon halunnut tätä ikuisuuksia. Tätä. Ja mä sain sen. Niin, se on halunnut. Oho, väärä petsi. Ja oikeesti, no, mä oon näyttää, minkä mä oon aina halunnut. No. Tän seisarin on aina halunnut, kun mä oon nähnyt tän pitkästä aikaa. Jee. Mut haluatteko tiedä paljonko tää seisari maksoi yhden kissan kanssa, mikä tuolla on? Ja meillä on samanlaiset kissat. Niin. Haluatko sä nähdä sen kissan? Mä näytän sen kissan. Sitten siinä oli vielä hiiri ja lankakerä ja tämä kissa. Ja sitten siinä oli vielä toi mikä se oli. Siinä oli toi sänkykin vielä. Mut mä näytän vielä, minkä mä oon aina halunnut tuolta mun kaverilta. Ja mä oon aina halunnut tän sian. Hetkonen, tää on sun petsi. Älä anna sitä takaisin. En. Ja nyt sillä Vaihetaanko vielä jotkut? ei. Joo. Mä haluan vaan vaihtaa jotenkin. Mutta kiitti, kun katsoit tän videoa ja jos tykkäsitte tästä videosta ja niin Kommentoikaa muuten. niin alas kommentoikaa Ja sanokaa, oliks tää liian hyvä video. niin Sori, sun pitää kuvata muakin. niin Mä haluan muuten liian rumaa. okei mut moi Moi moi. moi moi.